Minne lähdetään? Ensin ajetaan tuonne Kehä Kolmosen maisemiin Vantaalle ja sitten sieltä kautta Espoon ja Kauniaisten ja Niin, tässä se meidän kiitäjä esittelee itsensä ja matkansa. Ulos siitä nyt sitten vaan pyöräilemään. Eihän tästä muuta tule yhtään mitään, jos me jäädään tänne seisomaan. No niin, tästä se nyt virittelee pyöränsä ja ottaa kunnon asennon ja kattokaa kaikki perässä ja näinhän nyt sitten lähtee. Heippa heippa! Taas sinne lähti. Kyllä tää on reipas mies.